kadonnut raha aiheuttaa surua Keravalla ja Suonenjoella, mutta Thaimaan auringon alla kymmenet Wincapita-värvääjät elävät varakkaalta näyttävää elämää. Näissä pattajalaisessa ravintolassa otetuissa kuvissa juhlii klubin avainhenkilöitä. Wincapitalaiset ovat liikkuneet alueella muun muassa tämän näköisillä ajoneuvoilla. Esimerkiksi Chevrolet Colorado ja sen japanilaiset näköiskappaleet ovat yleistä autokalustoa wincapitalaisten keskuudessa. Thaimaan suomalaiset hämmästelevät myös tonttikauppoja ja rakentamista.